Metrin verran suurin piirtein luuni paitsiossa Moreno. Garrick jälleen rauhallisesti Blintille. Blaney. Herrera. Loistava syöttö Matalle ja nyt on Matan paikka ja siellä on 13 minuuttia ja Manchester United johtaa 1-0. Olipa upea maali. Juan Mata. Millin tarkka sijoitus takanurkkaan, kauden 6. Valioliiga-osuma. Hän sivuaa viime kauden saldoaan. Ei ole paitsio. Loistava pystysyöttö. Linjan taakse. Fellaini Herreralle ja Herrera täyteen vauhtiin Matalle. Mata ottaa pallon ensimmäisellä kosketuksella kontrolliin. Siirtää sen samalla kohti maalia. Siitä huonommalla jalallaan oikealla. Chippaa nätisti takatolpan juureen. Manchester United johtaa 1-0. Ja näiden parin viime ottelun perusteella Angel Di Marialla on kyllä aikamoisen iso työsarkaa viedä Matalta ainakin pelipaikka. Liigaottelu tänään Stevie Gille. Hän on tehnyt 9 maalia. Manchester Unitedin verkkoon kukaan ei ole tehnyt enempää tässä ottelun parissa. George Wall teki vuosien 1906-1919 välillä myöskin 9 maalia Manulle Liverpoolia vastaan, mutta Gerrard on nykyfutajista ainoa, joka on päässyt tuohon maalimäärään tässä ottelun parissa ja niin kuin näkyy, Gerrard tulee todella tulisesti viheriölle ja ottaa saman tien iso rooli ja nyt tulee kyllä Herrera myöhässä tilanteeseen. Gerrardin viimeinen Liverpool-ottelu Manchester Unitedia vastaan oli lyhyt. Alle minuutti. Ja Steven Gerrard kentältä ulos. Olipa kova tuomio Martin Atkinsonilta, joka sai Jose Mourinholtakin taanoin aikamoisen railakasta kritiikkiä Burnley-ottelussa. Silloin Mourinho laskeskeli, että 4 isoa tuomiota meni pieleen. Ei tällaisesta voi ajatella, että ei yksinkertaisesti voi. Tässä se sitten tulee, kyllä. Tämä oli se, josta se ulosajo tuli. No niin, selvisihän se. Herreralle myöskin kortti. Blind, Jones. Westarits painaa Jonesin kippuun. Tämä kuitenkin on siirtänyt palloja maalivahti De Gealle. Skrtel. Garrick mainiolla syötöllä löytää Herreran. Tämä kiskaisee suoraan päin Sakoa. Mata löytää vasurilla Di Marian. Di Maria takaisin Matalle! Herranen aika, mikä maali! Juan Matalta Di Maria syöttää. Ja Manchester United karkaa 2-0 johtoon. Ilmiömäistä taituruutta Juan Matalta. Ja United-fanit repeävät riemusta näin. Ensin kiskaisee Herrera päin Sakoa, sen jälkeen Mata, Di Maria. Ei ole paitsio ja katsokaa tätä akrobatiaa. Mata on todellakin tällä hetkellä aivan ilmiömäisessä iskussa ja tällaisia maaleja tekevät vain todelliset maailmanluokan tähdet. Fantastinen maali ja Juan Matalta. Katsokaa nyt. Akrobaattinen viimeistely suoraan ilmasta, täydellinen osuma palloon. Ja aivan sinne takatolpan juureen, aivan kuin ensimmäiselläkin puoliajalla. Silloinkin 14 minuutilla. Historia toistaa itseään. Mata jälleen osuman viimeisten